Jatkaa vaan perään, mä pääsen asemalle kuitenkin. Todella voisi tulla MP:stä ohi. Nyt. Mitä se tämmönen? Jatketaan itästä. Kolme, neljä, viis, liikenne pysähtyy. Hito on paska. Tää helikopteri. Joo, joo, antaudu! Saakeli vommonen! Saakeli vommonen, hito pitää rämmätä! Minne mä ajan? Anteeks! Ne korjas niitten kopterin tos ilmassa, ei savuta enää. Mitä? Mitä vittu? Aa, kuski hyppäs alas. Se hyppäs alas. Eikö savuta? Kyllä se savuta. Siihen taisi jäädä. Miau. Laskeutakaa kaikki kopterit alas ja käydään kattoo vahinkoja. No. Miau. Koht kuuluu. Box. Yes. Kopterista lähti pe- 2-0 pitäis olla veikkaus näillä jonkinlainen radioyhteys toisiis. Mahdollisesti. 054. Ajaa päin poliisia! No. Vittu mä. Isokelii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 i
1.40 liikennepysäys. Entä loppuu bensa? Siltä kukaan siellä kärki. Poliisi vittu sinne. Hei. Ja kädet ilmaan, et mene siihen tapu. No. Mitä vittu? Mitä vittua? Varo. Mitä?
töisempää on. No niin, eli tuota, näissä taka-ajoissa, niin joskus pidettäis niitä turvavälejä silleen, että mua on, tuota, kun tuota on ollut pari kertaa vittu hiljaa, saatana, samaa mieltä, että tuota, mua nyt on tullut kaksi kertaa perseelle tämän viikon aikana, mä oon ollut taka-ajossa. Nyt saa vaan nyt on regulatti homolta. Jumala. Saatana. Oi saatana. Kato saatana jo melkein päin tota ai. Jos vaikka asemalta tulisi yksi partio juomasta sitä kahvia tänne aluksi. Kiitos. Oi saatana! Tulee kädet kädet näkyvillä, äläkä yritä mitään. Morjesta. Onko taskus? 200. Ottaako 110 tota tilannejohdon tässä? Siinä 100. Joo. Mitä ollut ketään? Eikö, siellä on joku sisällä. Ei oo panttivankeja. Kiinni, kiinni, sisälle, menkää. Jos avaa tulen tuli kun... Lähti moottoripyörällä karkuun. Vittu ajovaks perseensä. Mihin suuntaan se ajo? Lähti kaupungista. Ei. Siihen seinää ois ihan hyvin saanut sen boksen. Odotellaan me boksata. Ihan just lahoosit. Antaa vinkua vi. Oisko sillä, että koks is itse koks is koks is koks. No niin, haitte boks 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 boks. Onks se? Ei, ei varoita, varoita. Tällä niin mä ei todennäköisesti pysytä perässä. Mene parkkialle ja jätät läpi. Meni pitkäksi, katsotaan sun. Siihen kiinni, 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 kiinni! Ulos ajanavosta, kädet ylhäällä. Ulos autosta, kädet näkyville. Kädet näkyville, joka ikka. Kädet näkyville, älä yritä mitään. Vänkäri kanssa, kädet näkyville. Ulos. Kiinni. Vahinkola. Kohde kiinni. Helvetti hyvää duunia, jätkä. Se mille kaikki. Lähtee nyt siitä portoista. Kiinni se on. Estäkää, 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 estäkää. Mun mielestä... Box, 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 ottakaa panttilainen turva. Tässä ei saa olla kaveria tossa nantana. Ampuu poliis. Vastu. Vittu. On taas järke. Pääskö hengestään jo? Molemmat maassa, meikäläisen osunut yksi luot.
joku vitun ala. Kuka soittaa? Ei sinne ojaa. Kuka Mauri? Niin joo. Missä vitussa se? Missä vitussa tossa? Nee. Olla hyvä, siinä olla tuomios. Kyllä. Jees. Hommasta laskuun, kun mä en sitä ole. Mä en oo koskaan kalastanutkaan täällä. Ettei! 30 tonnin lasku. Hyvin osu, hyvin osu, hei. 10 tonnia. Kuka teistä ammuu? Ylinopeus. Ylinopeus. Mä laitetaan 8 tunniksi istumaan tätä täällä. Ei saa. 8 tuntia niinku aikaa. Okei, joo. Mennään tähän kulmaan. Ei, mi... Tänne se ei saa, täällä se ei saa. Haluaisin valittaa tuomiosta, että se on ihan liian pitkä. Mitä tää tapahtuu? Okei, tää oli joku... Missä hallinto? Sä oot suojelma. Tää ei oo mikään pitkä. Ai. Kuusi, viis, neljä, kolme, kaksi, nyt mitä jumalauta? Vit... Kaksi vituttaa jo valmiiks, saat! En oo vittu. Vituttaa vaan! Täällä voi vittu! Ne. Täällä on joku jätkä, mä en tiedä vittu. Kuka vituun rasta pääsi sinä saatana ole? Vittu tänne takaisin vituun rasta pää saatana. Mä pisän sus paskaks vittuun! Oh, pääsitkö sä toi töihin? Vittu kun... Ei se vastannu, kun sun piti kai tulla tänne. Moro moro, mitä oho paska saatana. Ei saa varmaan tuonne. Vittu ihan... se huivi helvetti saa. Vittu mitä paskaa. Ei helvetti. Et sä vittu jatka, et sä jatka! Missä ajat kuule päähän? Hämmää se vaan seinä ja jää sen päältä. Räjäytä se auto. Missä meni? No ei mä ollu, jos mä pääsen. Missä te ootte? Täh, väistä! Ei oo, sä kuset, ei se oo tässä. On! Mitä? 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 Mitä urminen? Miten? Miten tämä oli? Mitä? Hei. Hei. Ai vittu, lopeta. Miksi sä potkit? Pomi. Ei sata. Lähti johonkin jo. Kuka on siinä? Romurallia. Otto, tää on romurallia. Mukavaa. Otas mä hoidan tää. Sota... Mä käyn tuossa puskassa vähän meditoimassa hetki. Oho. Hei läski, nouse ylös, ei satu, no ei